No niin. Täällä ollaan. Juhannusta lähdettiin vähän viettelee vesille. Näin on kuule. Läskikin vetänyt jo heti aamusta saa. Oho, heti 8 lähtee. Ottanut vähän loivetta vaan. Helvetti. Onkohan noilla hopealinjoilla taas koneet rikki, kun ne on vieläkin tossa? Mut ei tuo laituri ole tiiäksä yhtään tosta tiellä niinku. Hyvin mahtuu noin. Kattokaas, kun on komeet laiturit rantakassulla. Ai että. Mikä kelpaa ajaa tääkin pörpätin parkkiin siihen. No, täytyy sanoa, että maali teki kyllä aika paljon. Teki. No moni on kakku päältä kaunis. Oh, ja jamppa kuskina. Ilman muuta. Kerehty vetää litekassa suojakänniä, niin onko sun muuten toi äyskäri missä? On, lähet sä nyt kuselle ala. No se on tuolla. Ja tulee kameralle sitten niin. Siellä käytiin katsomassa samaa laituria, missä Bella mätäni. Käytiin kuule hyvää, kuule Harpalin ananas lonkerua juokas. No käy. Ai, että on hyvä. No sitä. Hitto, kun Olli jättänyt kamera päälle. No olen 6 minuuttia aikaa kuvat. No täytyy laittaa laturiin, se mä ajattelin, että siellä on muisti mennyt. No ei. Joo. No, jatketaan. Jatketaan. No niin. Se oli muuten ton pääskön punasilteen. Oli. Ei ollu hieno näkö. Ei. No ei. Oli karun näköistä. Lattana ku vilkku. Kaikki vilkku saatana. Nyt on kaikki nähty. Mutta otutaan no. Kuvaa lämpöstä vettä. Oo. Voi herra kiasu, nyt on lämmintä vettä. Jos kuvaa täältä vähän kato. On lämmintä. No oo. Tää ei varmaan välity videon välityksellä. Ei varmaan. On oikeesti. On muuten lämmintä. No oo. Linnun maito. Mennäänkö kohta uimaan? Kohta mennään uimaan. Ja muuten mennään. Joukonlahteen. Mikke edelleen kapteenina täällä ja hoitaa hienosti hommaa. Ei olla vielä ainakaan kivillä ollut. No ei. No ei. Tossa taas ollaan pääsemässä selälle, jos päästään. Aikamoinen tuiverrus täällä. On meidän uima! Ja on muuten iso aalto! No, on muuten melkoinen aalto täällä. Vaikee kuvatakin, kun keinutaan niin perkeleesti. Kappa haivutuu iskuselle. Se ois ruoka-aika. Ensimmäinen ruokailu ja ollaan lepalla. Ja mä koosin makkaroita. Kireeksi tuli. Joo, mä tuon ressut kireellä. Eihän mä nyt sun ressua, kun meidän makkaroita ja meidän lihoja. Joo, se on hyvä vähän sun ressua näyttää, että sitten verrata sitä, mitä sitä lähtee pois. Paperia tuolla. Hyvä. Nääkä. TikTokia sanoit nailon biitiksi ja... No vittu, kun on lähellä toisiaan. No on aivan lähellä. Joo, tää on aika kone. Ja odota, miksi karkku juoksi, niin varoen. No, Olli sen sanoi hyvin, niin lähellä, mutta niin vitun kaukana. No. Voi vitun ressukireellä on äijä. Vittu kyllä ressukireellä. Sulla on kyllä ressukireellä. No on. Odota, miksi karkku juoksi, niin varoen. Mihin sit meni? Heräsin tää kylmään aamuni palelen. Vedän tää mestari. Odotan. Ei, en sitä salaa. Täällä teillä loppuu palaa. Hävettää. Pidä kenkäni jo sulaa. Nyt täällä metsästetään tuon pallin. Tää lähtää eniperäämin. Rippilip. Missä? Kyllä se tuolla pohjassa jo on. Mistä mä voin saami jäli? Ei nyt näy. Me tonne päin. No ei se nyt siellä oo. Sun täytyy tulla sellaisella sun luotaimella etsimään sitä. Sinne meni motorkaanin lahkivi. Sano, nyt jää hyvät puhe. Tuolla.
Voi saatana! Missä? Sitten. Sun takana! Siitä suoraan! Vittu löytyy! Vittu mataa! Varo, sieltä tulee vene kovaa! Yes! Vittu mataa kani löytyy vittu! Ota pehkeet seiskumatun pyytin! Vittu mataa kani löytyy vittu! Tärkeä, tärkeä vittu! Yes! Vittu! On siellä nyt hetki siellä. Vittu matakaini! Kyllä! Muuta kuin veroks vaan! Yes! Yes! Vittu kyllä! Isin kulta löytyy! Ai vittu, hyvän löyty vittu. Näetkö rusakko makuuta vittu? No se lähti. Jumala on, näetkö rusakko makuuta vittu, kun näki vittu. Nyt tonne äkkiä. Ei paljon empinyt. No ei. Lähti samoin tein vittu. Se lähti samoin. Olli taas ihan äijänä laittaa rilliä tulille. Pitääkin laittaa. Tää on. Siis jumalauta. Voitteko suunnitella seuraavaan malliin vähän pidemmän tämän vitun letkun, että nää perkeleen pullot pysyy pystyssä? Voihan sen varmaan vaihtaa. Vedä tänne pidemmälle, tänne päin sitä koko myllyä. Voihan sen vaihtaa sen letkun. Kuulee. Kohta syödään taas pysyy ressut kireellä. On puhdas grilli. Kato kuule. Pihvit vois olla hetken lämpimässä ehkä. No ja ohi menee. Kattokaa. Ei jumalauta. Kattokaa kun menee ohi. No ei mene mihinkään. Ei urakalla ohi. Se on tompala kuulkaa emurointi hommia. En mä kattu sun veneeseen saatana sotkeen. Hei, mä en oo mitään sotkeen. No olethan. Äsken meni oikein näkyy vaan kun lunta sato. Noin. Ei toi vielä mitään, mutta kato toi pippuri, kun se on tommonen pussi. Ollaanko? No ollaan, mutta on aika pitkä toi köysi. No niin, no, mutta pitää kyllä olla. Oi että. Nyt on pippuria. Siis tää on niin paras, tiedätkö, niinku, et sä voi... Näin maustat pihvin. Et sä voi... Sä et tarvi mitään muuta siihen kuin suolan ja rouhitun musta pippuri. Se on siinä. Mä olen jonnekin noin meidän makkaratekaan. Onks se veitti siihen? Mä ihan oikeesti, mä tuun sit sun veneeseen kans vähän sen. Tuu vaan, edelleen menee koko ajan pihveen. Hopee linja juhannusristeilyt. Missä? Kato, tulee joo. Ihan sellainen, että me juttumme, ollaanko me kiinni. Tiedätkö mitä? Tohon kun lätkäsee mausten voi kyllä päälle, mä sanon, että... Onks sulla semmostakin mukava? On vähän eri hopee linja kuin viime kesänä. On vähän... Kävyssä. Toppa siis veti äsken burgerin. Kyllä kun jätkät on tyytyväisiä mun kalareissu, kun mä laitan kermaperunoita ja vähän pihviä. Niin vittu, kyllä laukuu kuule onnistavit. Kyllä sanoin, että vittu on kyllä hyvää. Mut just tultiin Mierolla silloilta, Toppa veti siellä burgeriaterian ja nyt hän tekee itselleen pihviä ja kermaperunoita. Totta kai. Ihan vaan. Jaa, Toppakin jo haukottelee, ollaan ajettu täällä ja auringot on laskenut ja... Ei oo pimmeetä. Siellä olisi rantakasino ja alkaa meidän retki ole kohta päätöksessä. Kerro Solli nyt joku loppuspiikki, kerro vitsi. Ei oo mitään kerrottavaa. Kerro vitsi. Aika leima. Oho. Ja joo, kattellaan sitten taas syssymmällä.
varmaan sitten kun veneitä nostellaan taas ylös. No ei, kyllä me varmaan tässä jotain videoustia tehdään sitä ennenkin, mutta joo.